luokissa toinen ottelukierros. Yleisöä upeassa Ouluhallissa on runsaat 2000 henkeä. Ja me menemme ensin sarjaan 52 kiloa, jossa Suomen Juha Virtanen sinisessä painitriko, 62 kiloa tietenkin on painoluokka, ja siinä Juha Virtanen sinisessä painitrikossaan saa vastaansa Espanjan Fernando Martinezin ja aloittaa heti vahvasti. Siinä mattotuomari Bulgarian Todor Krudev esitti 3 pistettä, se menee myös läpi, ja näin Juha Virtanen, 21-vuotias nuorukaisemme Vaajakosken Kuohua edustava, on aloittanut erittäin hienosti tämän ottelun ja pääsee sitten päälle ja ottaa siinä yhden pisteen. Tuossa Espanjan Martinez oli hieman viemässä, mutta hyvin Virtanen seurasi tilannetta ja johtaa nyt. Ja omasta yrityksestä alle siitä ei anneta pistettä. Mutta Virtanen saa vyörytyksen ja siitä sitten pistettili tarttuu 2 ja näin hän johtaa 5-0. Siinä Martinez pääsee päälle ja näyttää sitten mattotuomarille, että tuossa nyt on hieman jalalla estämistä, mutta taitavasti Juha tuossa tilanteessa antaa periksi, johtaa 5-1, kun minuutti 45 sekuntia on ottelua käyty ja näin ottelijat komennetaan pystyyn. Mikko Huhtala on täällä vieressäni selostamossa. Mitä mieltä olet ottelun parista ensimmäistä minuutista? No näyttää, että Virtanen hallitsee tätä aivan selvästi, että niin hänelle ei pitäisi olla mitään hätää, että uskon, että pisteitä tulee lisää tasaiseen tahtiin ja sitä myöten karttuu. Juhahan voitti päiväotteluissa ensimmäisellä kierroksella Puolan nuorten Euroopan mestari viime vuodelta Richard Wolnin. Pistein 11-4 ja ottaa siinä jälleen pari pistettä lisää, johtaa nyt 7-1. Virtaselle on onnistunut nämä käsivartikiepit ihan asiallisesti, että se on liikkeet, jotka on pisteet tuottanut. Vyörytys ei siinä aivan lähtenyt. 2 tulee lisää kuitenkin. Mattotuomari ei esittänyt, arvostelutuomari esittää 2 ja ylituomari yhtyy ja näin nuo 2 annetaan 9-1. Melkoista vilskettä on Oulun hallissa, kun 3 matolla käydään ja siitä 3 vähintään lisää 12. 5 tuli tuosta. Joo, ei 3. Ei tuo ylituomari yhdy tuohon arvostelutuomarin 5 ja näin 3, jonka ylituomarikin näyttää, menee läpi 12-1 tällä hetkellä. Action. 3:20 nyt ottelua käyty, eli reilu 1.5 otteluaikaa jäljellä ja jälleen käsivarresta yrittää Juhaa. Ei tällä kertaa onnistu ja niin ajaudutaan sitten maton ulkopuolelle. Juhahan on yksi lupaavimpia nuorukaisiamme, tämän vuoden Suomen mestari, nuorten MM-kilpailujen hopeapoika 2 takaa. Viime vuonna Juha otti nuorten Euroopan mestaruuskilpailuissa 4. tila. Espanjan Martinez voitti ensimmäisen kierroksen ottelussaan Kreikan Dimitrios Tsirakisin pistein, mutta on nyt Juha Virtasen käsittelyssä ollut selvästi vastaanottavana osapuolena. Viimeinen minuutti jo menossa.
pientä repimistä nyt viimeisen minuutin alkupuolella. Nyt on Virtanen ehkä hieman alannut varmistelemaan tätä johtoa, mutta uskon, että siitä vielä kerkiä puoli minuuttia. Jaa, taitaa olla, että niin ei enää ehdi saada pisteitä eikä lähde turhaan riskeeraan, mutta tyytyy tähän voittoon ja tämähän on aivan selvä voitto. Viimeinen 10 sekuntia ja siinä Virtanen pyrkii viemään käsivarresta, jää kuitenkin alle ja näin on espanjalaisella mahdollisuus kartuttaa pistetiliä, mutta aika täyttyy, näin soi summeri ja Juha Virtanen on yleisön riemuksi aloittanut suomalaisittain nämä iltapainit mainiosti ottamalla selvän 12-1 pistevoiton Espanjan Fernando Martinezista. Ja näin Virtanen jatkaa kahden kierroksen jälkeen puhtaalla pelillä. Erittäin hieno alku lupaavalle nuorukaisellemme. Sitten sarjan 82 kiloa taisto Hans Herman Strauss, Timo Niemi. Kumpikin ottelijoista hävisi aamupäiväotteluissa ensimmäisen kamppailun. Ja siinä oli Niemi erittäin pahassa tilanteessa, mutta tuli sitkeästi pois. Niemi lähti huolimattomasti heittämään tuosta ja oli kostautua heti alussa. Merkillistä kyllä, kummallekaan ei anneta sitä pisteitä, vaikka suorituksen tapa. Jaa, sitten tulee Straussille 3 pistettä kaikesta huolimatta. Ja näin hänellä 3-0 johto, kun 40 sekuntia ottelua on käyty. Ja Timolle tämä on erittäin tärkeä kamppailu. Hänellä on tappio alla aamulta ja tarvitsisi nyt ehdottomasti voiton, mikäli mieliin jatkaa vielä 3. kierroksella. Ensimmäisessä ottelussaanhan Timo Niemi kohtasi Unkarin maailmanmestarin Tibor Komaromin. Ja Timo ajettiin matolta passiivisuuden vuoksi 3.40 ajassa. Ja nyt hänelle tulee ensimmäinen varoitus, kun minuutti 20 sekuntia on ottelua käytty. Näin 0-3 pisteissä tappiolla ja 1 varoitus tilillään Timo Niemelle. Käsivarresta sitten kuitenkin kavennusta. Vattotuomari esittää 3 pistettä. Toivottavasti se menee läpi, kyllä. Ja näin tilanne on tasan 3-3. Siinä välähdys Timo Niemen osaamisesta. Aivan Straussin tahtiin tässä ei nyt sittenkään mennä. Tuo nuorten M-bronssipoika jo vuodelta 1983 ja aivan viime vuosina pyrkii niskalenkkiin, mutta jää sitten itse alle. Ja nyt tuosta ei tule Timolle pistettä, mutta hänellä on nyt mahdollisuus jatkaa. Eli enää hän painijoita ei komenneta pystyyn ja vyörytys ja 2 pistettä. Niemi sai allepanosta lisäksi 1 pisteen, koska hän sai pysäytettyä ilmaan tämän yrityksen ja siitä tuli ensi allepanosta 1 ja rullauksessa 2 pistettä lisää. Eli 6-3 ja siinä nyt poikkeustilanne taas sikäli, että vaikka omasta yrityksestään Strauss jäi alle, niin 1 piste tällä kertaa. Niemi sai katkaistua sen ilmaan. Eli se oli semmoinen tulkintajuttu, että oli Niemen anne tai piste. 6-3 johto joka tapauksessa, 2-25 juuri nyt ottelua käyty. Timollahan on EM-pronssi viime vuodelta, hän on 2-kertainen Suomen mestari. Ja nyt sitten Strauss loukkaantuu. 1,5 minuuttia on ottelua, Timo Niemi, Strauss vielä jäljellä. Straussin loukkaantuminen kesti runsaan minuutin ja sen jälkeen ottelua on jo hieman ehditty jatkaa, mutta pistetilanne on edelleen tuo Niemen 6-3 johto.
Ja ainoa merkintä, mitä tässä on tapahtunut, on se, että Strauss sai myös ensimmäisen varoituksensa, kun 3 minuuttia täyttyi. Taidokkaasti Niemi saa siinä Straussin alleen, johtaa näin 7-3, kun viimeinen minuutti alkaa. Puolan Herdus Jerzy on tämän ottelun mattotuomari ja hän komentaa ottelijat nopeasti keskelle pystyyn. 40 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja Niemellä 4 pisteen turvallisen tuntuinen johto. Ja voittohan nyt tietää sitä, että Niemi jatkaa huomenna edelleen 3. kierroksella. Ui siinä tyliksi ja saa jälleen vastustajansa alleen 8-3. Selvästi havaittavasti, että Länsi-Saksan kaveri rupeaa pehmenemään tässä Niemen kyydissä, eli pisteitä tulee lisää. Strauss aloitti vahvasti, hankki tuon 1-3 pisteen suorituksen hieman ehkä Timon alkukangettelun myötä. Kyllä, näin kävi alussa, mutta onneksi Timo on pystynyt sen hyvin paikkaan. Aivan mainiosti hän on noussut otteluvoittoon. Näin summeri soi, kamppailu päättyy ja Timo Niemi voittaa pistein 8-3 jatkaen näin 3. kierrokselle. Hieno onnistunut käsivarsivienti, joka tasoitti 3-3 ja sitten vyörytys allepanon jälkeen ja siitä tuo selvä johto. Sarjassa 52 kiloa. Suomen Ismo Kamesaki saa vastaansa Vincenzo Maenzan Italiasta. Kaksinkertainen olympiavoittaja kultaa sekä Los Angelesissa 84 että Soulissa 88. Erittäin kova italialainen on kuitenkin hankkinut nuo arvokisamitalinsa sarjassa 48 kiloa. Ilmeisestikin Maenza ei näihin EM-kilpailuihin halunnut pudottaa 4-8. Ehkä hänet elokuun lopulla MM-kilpailussa nähdään jälleen tuolla omassa sarjassaan. Tiedä häntä. Tämäkin ottelu on Kamesakille hyvin tärkeä. Hän hävisi ensimmäisen kamppailunsa Rosario Smithiä länsisaksalaista vastaan. Sitkeästi Kamesaki käynyt päälle ja Ismo on selvästi hallitseva tässä ottelun alkuhetkillä. Joo, nyt hetki huolimattomuus Kamesakilla kostaantui tuossa tilanteessa, eli hänen ollessaan jo päällä, niin kaveri pystyi sieltä vippaamaan, eli se oli Kamesakilta hetken aikailu, joka kostautui tässä tilanteessa. Piti liian varmana tuota 1 pistettä. Kyllä. Ja siinä kokenut Vaensa vippasi välittömästi, otti 2 pistettä ja näin numerot taululla 2-1, kun 1,5 minuuttia on täyttymässä. Maenza hävisi ensimmäisen ottelunsa myös Puolan Stanislav Roblevskille passiivisuudella, eli 3 varoituksella hänet ajettiin matolta. Joten ottelu on molemmille tiukka paikka sikäli, että hävinnyt ottelija tippuu jatkossa. Joo, näin käy. Tällä hetkellä näyttää, että Kamesaki hallitsee kuitenkin tilanteita, että jos varoituksia rupeaa tulemaan, uskon, että Maenza saa ensimmäisenä. Sitähän esitettiin jo Maenzalle tuossa silloin, kun Ismo oli pääsemässä päälle, mutta sitten tuo onnistunut vippaus siinä tietenkin hieman
helpotti italialaisen asemaa varoituksen suhteen. Nyt piste. Ja siinä tulee sitten yksi piste. Ja näin numerot ovat tasan 2-2, kun ottelu on puolivälissään. 2.32 näytti ottelukello, kun painijat komennettiin tuolta alueen ulkopuolelta keskelle. Ja nyt sitten Mainzalle tulee ensimmäinen varoitus. Ismo on hieman pitempi ja mielestäni aavistuksen jopa voimakkaan. Näyttää, että hän hallitsee juuri tuolla. Mainza jää ehkä pieneksi tähän sarjaan, mutta hän on aina vaarallinen kuitenkin loppuun asti hyvänä taktikkona. Ja erittäin kokeneena. Kyllä, kokemus myös. Ja nyt tulee sitten Ismolle myös ensimmäinen varoitus näin. Täydellinen tasatilanne, 2-2 pisteet ja varoitukset 1-1. Puolitoista minuuttia otteluaikaa jäljellä. Ja käsivarressa yrittää siinä Mainza viedä. Pisteitä tuosta ei tule, kun Mainza jää alle, mutta Kamesaki pääsee nyt yrittämään nostoa tai vyörytystä. Pitäisi yrittää nostua tuossa tilanteessa, vyörytys ei onnistu, mutta ei ehdi enää ottelut nostua, komennetaan pystyyn. Kokenut vahva Mainza piti tuossa matossa erittäin varmasti asentonsa, ei siinä ollut Ismolla vyörytykseen mahdollisuuksia ja näin jatketaan sitten pystyssä. Viimeinen 50 sekuntia alkaa ja tilanne tasa. Mainzan ottelutyyli on selvästi passiivisempi tällä hetkellä. Hän kyttäilee tuossa, että saisi Kamesakin yrittämään jotakin, siitä pyrkii saamaan aikaan. Kuitenkin Kamesaki saa varoituksia. Tämä on mun mielestä ihan toisen päin on kyllä tilanne tällä hetkellä. Näin vain kävi. Toinen varoitus tuli siinä Ismolle. Viimeinen 15 sekuntia. Nyt kiertäisi taakse tuossa. Ja nyt yksi piste allepanosta olisi äärettömän tärkeä. Viimeinen 5 sekuntia, mutta ei Mainza kokeneena. Kompuroi sieltä pystyyn. Ja jatkoaika seuraa tästä. Näin ensimmäinen 5 minuuttia on painittu, jos näin voidaan sanoa. Ja kun tilanne on tasan 2-2, jatketaan välittömästi. Täällähän tänään jo sarjan 57 kiloa ottelussa Unkarin Simita Jugoslavian Kalovic käytiin jatkoaikaa. Ja siitä tulee Ismo Kamesakille voitto. Vain 10 sekuntia ehdittiin tuota jatkoaikaa käydä ja niin käy, että kaksinkertainen kultamitalivoittaja Italia Vincenzo Mainza joutuu taipumaan Ismo Kamesakin edessä ja Ismo jatkaa kolmannelle kierrokselle. Lämpimät onnittelut. Heti jatkoajan alkaessa rajusti vyötärölle syliksi ja siitä vastustaja alle mattoon ja näin voitto kotiin. Sarja 74 kiloa, toinen ottelukierros, Armin Rahor, Länsi-Saksa, Jouko Salomäki, Suomi. Ja näin ottelu pääsee vauhtiin. Jokke osoitti ensimmäisen kierroksen kamppailussaan Janos Takatsia tuota Unkarin viime vuoden Soulin nelosta. EM-bronssimitalimiestä vastaan kerrassaan huikeita otteita. Länsi-saksalainen on arvokilpailuissa tuntematon suuruus. Itävallan Herbert Lins on ottelun mattotuomarina. Ja puolikkaista Jokke vie siinä ja vie väkisin.
tuossa paine tuossa siltaan, mutta ehkä nosto tulee heti juntta perään tuolta. 3-0 pistejohto puolikkaista ja sitten Jokke hakee matossa. Otetta minuutti 20 sekuntia täyttyy juuri nyt. Okei, ravattia tuosta ja nostaa nyt ylös ja heittää todennäköisesti taakse. Mitään ei tapahdu. Ei lähde Rahor siinä kravatista yli ja näin ottelijat pystyy. Nyt lähtee ristivyö. Passaa. Siinä ja siinä saako... Mutta hyvin käyttää sitten Jokke tilanteen edukseen. Ja näin on länsisaksalainen jälleen tukalassa siltatilanteessa. Mutta hän yritti ottaa ravatti heittoa, jonka Salomäki oivasti käänti edukseen. Mutta osoitti kyllä saksalainen tuossa vaarallisuutensa. Kyllä. Nyt on kyllä semmoinen paha silta, että uskon, että tuolta ei selvitä kuin pillin kautta. Reilu 2 minuuttia ja näin tömähtää Herbert Lindsin käsi Molskiin ja Salomäki ottaa selkävoiton ajassa 2:22. Eipä tuossa tullut edes Jokelle vielä kunnolla hikikään, kun länsisaksalainen joutui selätetyksi ja näin Salomäki, losin kultapoika, maailmanmestari 87, jahtaa edelleen täyttä kättä, eli arvokilpailu. Kirkkaimmista mitaleistahan häneltä puuttuu vielä Euroopan mestaruus. Tampereella pari vuotta sitten tuli hopeaa. Siirrymme sarjaan 100 kiloa, jossa Suomen Keijo Manni sinisessä painitrikoossaan kohtaa Länsi-Saksan Gerhard Himmelin, Soulin hopeapojan, viime vuoden EM-kisojen pronssimitalimiehen. Ja onhan Himmelillä MM-kilpailuistakin hieno 5. tila saavutuksena vuodelta 1986. Mutta Mannihan aloitti nämä Oulun kisat hienosti ottamalla ensimmäisellä kierroksella selkävoiton. Ja näin tässä ottelussa ratkeaa nyt melkoisen paljon. Voitto veisi mitä suurimmalla todennäköisyydellä vähintään pronssiotteluun. Joo, näin käy, mikäli Manni tämän ottelun selvittää edukseen. Ja uskon, että hänellä on täydet mahdollisuudet. Ja nyt tuli 3 pisteen liike. Ja 3 pistettä tuosta käsivarsihommasta menee myös läpi ja näin Manni ja vie uudelleen, mutta jää sitten omastaan alle ja saako siinä Himmelle 2 pistettä. 2 pistettä tulee ja näin tilanne 3-2 Mannin eduksi ja pahasti Himmelillä on sitten ote käsivarresta, mutta tuohon onneksi puuttuu yhdysvaltalaismattotuomari Tony Meloski. Ja näin jatketaan pystystä. Minuutti, 5-6 sekuntia ottelua käyty ja Mannilla pisteen johto. Erittäin vilkkaasti on tämä isojen miesten taistelu alkanut ja siinä sitten Himmel vie lonkalta Mannia ja vie pahasti siltaan. Tuosta taitaa nyt tulla kastuminen. Se on kastuminen siellä. Kyllä, näin siinä käy. Keijo Manni menee selälleen. Hienon ensimmäisen minuutin jälkeen Gerhard Himmel, Länsi-Saksa, sitten onnistuu lonkkaviennissään ja voittaa selätyksellä ajassa 1:27. Yleisökin hieman täällä mykistyi. Ja tässä sitten lähtee tuo Himmelin lonkkaheitto.
kyllä, ja siitä jää Keijo niin pahaan siltaan, ettei siitä ole nousemista. Sarja 68 kiloa, Jukka Loikas punaisessa painitrikoossaan tällä hetkellä. Hänet ehkä parhaiten erottaa valkoisista tossuista, kun vastustajalla Attila Repkalla Unkarista on punaiset painitossut. Jukkahan voitti aamulla ensimmäisen kierroksen ottelunsa, mutta niin teki myös Repka, viime vuoden Euroopan mestari, joten Jukalla on nyt todella kova vastus. Ottelua on käyty jo 1 minuutti ja tilanne 0-0. Kun mattotuomari esittää siinä Jukalle ensimmäistä varoitusta, se menee myös läpi. Ja näin Jukka Loikas sai siis ensimmäisen varoituksensa. Yhdysvaltain Chuck Almeida on tämän ottelun mattotuomari. Ja suomalaisittain aloitti ainakin hieman ikävällä tavalla antamalla tuon ensimmäisen varoituksen Jukalle. Kyllä, mutta Loikas vähän jonkin verran joutuu kyllä tuossa puolistautumaan ja nyt jää alle. Repka saa ensimmäisen pisteen. Näin allepanosta 1-0 Repkalle. Repka voitti ensimmäisessä ottelussaan Puolan Hiskodan pistein. Ja kumpikin ottelijoista siis puhtaalla pelillä toiselle kierrokselle. Loikas puolusti tuosta junttaa aivan oikeaoppisesti ja pääsi sitten kääntymään vastaan ja pääsi sitten meidän yle. Jokkahan on kolminkertainen Suomen mestari. Ja nyt esitetään sitten myös Repkalle varoitusta ja se menee läpi näin. Varoitukset 1-1, mutta suorituspisteissä Repka 1-0 johdossa. Minuuttia otteluaikaa täyttyy juuri nyt ja Jukka Loikas on edelleen tuon 1 pisteen tappiolla ja hänelle esitetään toista varoitusta. Se menee myös läpi ja näin Jukan kannalta tilanne on melkoisen huolestuttava. Nyt on hyvin puolikkaassa kiinni. Ei pääse suorittamaan. Attila Repka, kokenut unkarilainen, saa sitten myös toisen varoituksensa, kun 1,5 minuuttia on otteluaikaa jäljellä ja samalla Repka tulee yliksi ja saa siitä Jukan alleen ja johtaa näin 2-0. Loikas lähti riskeeraamaan tuossa ja Repko pääsi kääntämään otteen eduksi, tai siitä 1 pisteen. Minuutti, 10 sekuntia nyt otteluaikaa jäljellä. Ja 0-2 tappionumerot Jukan kannalta. Viimeinen minuutti käynnistyy ja Jukka panee tietenkin nyt kaiken peliin. Molemmilla on 2 varoitusta tilillään, mutta Repkalla tuo 2-0 piste johto. Ja viimeinen 1,5 minuuttia alkaa juuri nyt. Siinä Jukka tavallaan jättäytyy alle. Repka pääsee yrittämään pistetilinsä karkuttamista. Viimeinen 10 sekuntia alkaa ja kyllä Jukan tilanne nyt alkaa olla lähes toivoton. Näin soi summeri ja näin Jukka Loikas kärsii 0-2 pistetappion viime vuoden Euroopan mestari Attila Repkalle Unkarista.
mutta se on Jukalle ensimmäinen tappio. Hän jatkaa edelleen huomenna, kun kolmas kierros koittaa. Siinä tuo Jukan aloite, jossa Reppä äärettömän ketterästi ja taitavasti käyttää sen hyväkseen ja ottaa pisteen. Sarjassa 48 kiloa Suomen Tero Katajisto kohtasi toisella kierroksella Bulgarian Daniel Jankovin. Jankov ei antanut mitään mahdollisuuksia, vaan Katajisto ajettiin passiivisuuden vuoksi matolta ajassa 4.31. Ja näin Tero, arvokilpailujen ensikertalaisemme, joutui kahden ottelun jälkeen pois pelistä. Mutta me menemme sitten jo sarjaan 100 kiloa, jossa 130 kiloa tietenkin, jossa Alexander Karelin Neuvostoliitto ja Suomen Juha Ahokas ottavat mittaa toisistaan. Alexander Karelin on viisinkertainen arvokilpailuvoittaja. Hän ei ole arvokilpailuissa vielä tappiota kokenut, eikä taida kokea kyllä täälläkään. Juha Ahokas on 19-vuotias tulevaisuuden miehemme, joka tuskin tässä ottelussa pystyy kovin paljon Neuvostoliiton väkivahvaa Karelinia vastaan tekemään siinä Karelin allepanolla 1-0 johtoon. Hyvää kokemusta varmasti kuitenkin Juhalla. Kyllä, Ahokas kuitenkin hieman tuosta aristelee kokenutta vastustajaan, mutta niin joka tapauksessa tämä on oppia hänelle todella hyvä. Ja ottelua seuraamassa myös Harri Koskela, jolla iltapainien osalta vapaa kierros. Hän ei siis joudut toista kertaa tänään matolle. Harri Koskela lisäksi suomalaisista Keijo Pehkonen, sarjassa 57 kiloa, on myös vapaa vuorolla näissä iltapaineissa. Ja siinä Karelin sitten jälleen päälle, kun ensimmäinen minuutti on jo reilusti täyttynyt ja neuvostoliittolaisella 3-0 johto. Hyvin Ahokas puolustaa junttaa, koska hän on ollut tosi hyvä junttanostaja, ja kuitenkin Ahokas pystyy tämän puolustamaan. 1,5 minuuttia näin ottelu kestänyt ja kertakaikkiaan hyvin. Juha siinä pystyy tuon Karelinin junttayrityksen eliminoimaan, mutta on kuitenkin 0-3 tappiolla. Karelinhan on pyöritellyt Ruotsin Johanssonista, 86 maailmanmestarista ja 7-kertaisesta arvokilpailujen mitalimiehestä 15-0 johdon 3 minuutissa, joten ei ihme, jos Juhalla on hieman vaikeuksia siinä alettamassa 1 piste ja sitten käsivarressa 2 pistettä lisää. Ja nyt on selätys kyllä äärettömän lähellä ja se tulee siinä. Yhdysvaltain mattotuomari Neloski toteaa, että Karelin on raudan kova ja näin Juha Ahokas ajassa 2 minuuttia kärsii selkähäviön neuvostoliittolaiselle ja Juha on saanut todella kovaa oppia. Tuomas Johansson oli vastassa ensin ja sitten kilpailujen ehkä paras painija Alexander Karelin Neuvostoliitto. Siinä allepano. Tuossa ensimmäisen minuutin jälkeen ja siinä tuo Juhan mainio juntan puolustus. Näin olemme suomalaisittain sitten iltapainit tämän toisen kierroksen Euroopan mestaruuskilpailuissa saaneet päätökseen. Huomenna painit jatkuvat täällä päivä- ja iltapaineilla.
Me palaamme kolmannen kierroksen ottelutapahtumiin täällä TV2 kello 17.45. Ja huomisillan tärkeistä tapahtumista meillä on lähetys kello 21.15 alkaen. Miellyttävää iltavaa lauantain alkuiltaa teille kaikille. Tervetuloa seuraamaan painin Euroopan mestaruuskilpailuja, jotka käydään täällä Oulun hallissa Oulussa. Toinen ottelupäivä alkaa suomalaisittain sarjan 68 kiloa kolmannen kierroksen ottelulla. Stojan Dobrev Bulgaria, Jukka Loikas Suomi. Jukkahan voitti ensimmäisessä ottelussaan Kreikan Migioglasin 2-1 pisteen. Sitten Attila Repka, nuorten viime vuoden Euroopan mestari Unkarista, voitti Jukan toisella kierroksella 2-0 pistein. Ja nyt sitten Dobrev Bulgariasta, nuorten EM4 viime vuodelta, Jukan vastustajana. Kummallakin ottelijoista on yksi tappio tilillään ja näin tilanne on se, että ottelun häviäjä putoaa jatkosta, eli hävinneellä ei ole asiaa mitali eikä piste kamppailuihin. 40 sekuntia ottelua käyty ja Jukka käy kovasti päälle. Hän on vastustajansa lyhyempi ja se tuo tietenkin omat ongelmansa. Jukalle esitetään jo ensimmäistä varoitusta ja se menee myös läpi, kun minuutti 5 sekuntia ottelua on käyty. Yleisö on paikalla näin aamupainien alkaessa, ehkä runsas 1000 henkeä. Ja nyt esitetään sitten bulgarialaiselle varoitusta ja se menee myös läpi. 1,5 minuuttia ottelua käyty, kummallakin yksi varoitus tilillään ja mielestäni Jukka on ehkä aavistuksen ollut energisempi ja siinä sitten Dobrevilta tuollainen näytöstyylinen ele, Jukka pääsee päälle, pistettä tuosta ei anneta, kun Dobrev jäi alle omasta suorituksestaan, mutta Jukka vetää takavyöstä ja ottaa ilman muuta siitä 3 pistettä. Mutta hieman Jukka siinä samalla loukkasi itseään. Tuo heitto ei onnistunut aivan täysin. Dobrev putosi päälle. Ja näin päävalmentaja Toivo Sillanpää, joukkueemme lääkäri, huipuri saapuvat Jukkaa hoivaamaan. Yleisökin on hieman huolestunut. Toivottavasti Jukka pystyy ottelua jatkamaan. Kyllä vain. Minuutti 53 sekuntia ottelua käytyy. Loikas johtaa 3-0 pistein. Kummallakin ottelijalla yksi varoitus. Jälleen pyrkii viemään käsivarresta ja vie käsivarresta, mutta hyvin passaa sitten Dobrev ja pääsee päälle. Siinä Jukka jäi omasta yrityksestään alle. Pisteitä tuosta ei Jukalle anneta. Dobrev pääsee nyt yrittämään. Mutta Jukka puolustaa hyvin vyörytysyrityksen. Ollaan aivan tuolla maton reunalla suoja-alueella pakenemaan. Siitä ei nyt passaa mennä ja näin sitten komennetaan ottelijat pystyyn. Hyvin Loikas puolusti tuon mattotilanteen jäätyään omasta yrityksestään alle. Minuutti 50 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja Jukka johtaa 3-0. Voitti tässä ottelussa on äärettömän tärkeä. Se takaa vielä jatkomahdollisuuden ja
käytännössä oikeastaan saattaa varmistaa jo pääsyn pisteotteluihin. Nyt esitetään Jukalle toista varoitusta. Minuutti 25 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Mutta vielä tuo toinen varoitus ei mene läpi. Näin minuutti 10 sekuntia ja hyvin siinäkin Jukka estää Stojan Dobrevin työksyn vyötärölle. 3-0 pistejohto ja minuutti juuri nyt otteluaikaa jäljellä. Ja nyt sitten tuo toinen varoitus Jukalle menee läpi. Näin Jukka Loikas sai toisen varoituksensa viimeisen minuutin alkaessa, mutta johtaa pisteen 3-0. Enkä jaksa uskoa, että Jukka ajettaisiin matolta 3-0 johdossa kolmella varoituksella. Dobrev pyrkii. Ai ai, no tuossa ei ollut oikeastaan minkäänlaista yritystäkään. Dobrev mukamas leikki aktiivia. Pyrki viemään käsivarresta, lipsahti itse alle ja näin on Jukka äheltämässä lisäpisteitä. 25 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Lähteekö siitä juntta? Dobrev puolustaa aika mukavasti tuota junttaa, pyrkii sieltä ylös. Mutta aktiivisesti Jukka siinä toimi ja vain 13 sekuntia on otteluaikaa jäljellä. Kun pystyssä jatketaan ja Jukka johtaa 3-0. Kyllähän kestää nämä viimeiset sekunnit. Stojan Dobrev, Bulgarian yksi kovista edustajista, on näin saatunut pistein 3-0 ja Jukka Loikas jatkaa neljännelle kierrokselle. Yleisökin innostuu ja antaa raikuvat aplodit. 22-vuotias Jukka Loikas, joka edustaa Tampereen KV:tä, on näin suomalaisista edelleen mukana. Ja tässä tuo Jukan 3 pisteen suoritus, joka ratkaisi tämän ottelun. Sarjassa 62 kiloa Suomen Juha Virtanen kohtaa Neuvostoliiton Gennadi Atmakinin. Juha Virtanen on tässä jo valmiina. Hän on 21-vuotias. Edustaa Vaajakosken Kuohua, tämän vuoden Suomen mestari, nuorten MM-hopeapoika vuodelta 1987. Täällä ensimmäisessä ottelussa Puolan Richard Wolny kaatui 11-4 pistein. Toisessa ottelussa putosi Espanjan Fernando Martinez 12-1 pistein. Ja Gennadi Atmakin Neuvostoliitto nyt sitten kolmannella kierroksella vastassa. USA:n Chuck Almeida on tämän ottelun mattotuomari. Ja erittäin tärkeä ottelu. Juha Virtanen voitolla menisi loppuotteluun tässä sarjassa, mutta heti Neuvostoliiton Atmakin aloittaa rajusti. Juha oli siinä ehkä aavistuksen huolimaton ja näin neuvostoliittolainen päälle ja vyöryttää 2 pistettä lisää, johtaa 3-0. Parikymmentä sekuntia painetta. Ja nostoa pyrkii sitten neuvostoliittolainen Juha. Pitää aika hyvin ja vyörytyksestä annetaan tuossa sittenkin vain 1 piste ja näin numerot 2-0 neuvostoliittolaisen eduksi. Yllättäen siinä Yhdysvaltain mattotuomari esittää varoitusta ja varoitusta Juhalle ja pistettä neuvostoliittolaiselle, mutta arvostelutuomari ei yhdy tuohon. Ja ylituomari ja keskustelu ja ylituomari näyttää 2 pistettä ja 2 pistettä taitaa tulla myös ja näin 4-0 ja siinä tulee Juhalle sitten tuo varoitus ja näin hän joutuu alas. Siinä katsottiin, että Juha esti jalalla neuvostoliittolaisen suoritusyrityksen. Siitä varoitus ja 2 pistettä.
Ja vyörytys lähtee jälleen, mutta siitä vain yksi piste. 5-0 neuvostoliittolaisen johto. Minuutti 37 sekuntia käyty ottelua ja 0-5 numerot Juha Virtasen kannalta ja lisäksi hänellä yksi varoitus tilillään. Kyllä Neuvostoliiton nuorten MM-pronssipoika vuodelta 1985 on osoittautunut tässä ottelussa erittäin kovaksi tekijäksi. Samandar Matsidov neuvostoliittolaisista on hallinnut tätä 62 kiloa sarjaa viime vuosina. Hän otti Euroopan mestaruuden jo 84, maailman mestaruuden 86 ja Soulissa kultaa viime syksynä. Nyt sitten Neuvostoliitto on lähettänyt nuoremman tulokkaan Atmakinin hankkimaan kansainvälistä kokemusta ja hyvin Atmakin Neuvostoliiton värejä täällä puolustaa. Toivottavasti Juha nyt ottelun loppupuoliskolla, kun juuri nyt 2,5 minuuttia on painittu, pystyy tiivistämään otettaan. Toinen varoitus tulee siinä ja se on erittäin huono merkki. Minuuttia, 10 sekuntia ottelua käyty nyt. Ja neuvostoliittolaisella edelleen tuo 5-0 johto ja Juhalla jo 2 varoitusta tilillään. Kyllä siltä vaikuttaa, että Juha tässä tilanteessa tappio kärsii, pyrkii siinä vientiin Lindénistä, mutta ei onnistu, jää itse alle. Näin tuossa ei kumpikaan saa pisteitä. Tilanne edelleen 5-0 neuvostoliittolaisen eduksi. Matolle 2, seuraava ottelu, sarjassa 57 kiloa, Zoran Kalovic, Jugoslavia, vastustajana Niklas Hettunen, Ruotsi, molemmilla voitto ja tappio eiliseltä päivältä. Runsas minuutti otteluaikaa jäljellä, kun ottelijat komennetaan pystyyn. 0-5 tilanne. Ja yhdysvaltain mattotuomari huomauttaa siinä Juha Virtasta. Jo kolmas varoitus läikkyy ilmassa. Vielä sitä ei ole esitetty. 40 sekuntia, hieman vajaa otteluaikaa jäljellä. Ja nyt sitten vuorostaan jo neuvostoliittolaistakin huomautetaan, mutta varoitusta hänelle ei esitetä. Viimeinen 20 sekuntia ja siinä esitetään sitten Virtaselle kolmatta varoitusta. Vielä se ei mene läpi. Virtanen pyrkii vyötärölle, mutta Atmakin on tässä tilanteessa hyvin tarkka. Täysiaikainen ottelu tästä tulee. 2 sekuntia viimeinen ja näin summeri soi. Neuvostoliiton Gennadi Atmakin voittaa Juha Virtasen pisteen 5-0 ja varmistaa näin pääsynsä sarjan loppuotteluun. Sarjan 57 kiloa kolmannen kierroksen ottelua. Keijo Pehkonen, Imre Simita, Unkari on käyty jo runsaat 2 minuuttia. Yhtään suorituspistettä ei ole vielä nähty siinä keskellä. Hieman yritystä kravattiin, mutta mattotuomari Puolan Andrzej Wodja huomauttaa ja komentaa miehet jälleen pystyyn. Mitään ei ole tapahtunut, mutta sitten Keijo vääntää unkarilaisen väkisin alleen ja ottaa näin ensimmäisen pisteensä siirtyen 1-0 johtoon, kun 2 viimeistä minuuttia ottelusta juuri alkaa. Ja pyrkiikö Keijo sitten pistettynsä lisäämiseen juntan avulla? Ei, siitä vetää vyörityksen alhaalta vyötäröltä, mutta kuitenkin
ja 3 pistettä tuosta esitetään. Matkatuomari näyttää, että nosto heitto, mutta käsitykseni mukaan tuosta vain 2 pistettä annetaan, eli vyörytyksessä se tulkitaan. Kyllä vain 3-0 johtaa Pekkonen, kun 1:40 on otteluaikaa jäljellä. Ja Johan on edelleen puhtaalla pelillä. Tässä sarjassa hän kohtasi ensin Portugalin Fernando Casparin, voitti puhtaasti ylivoimaisella pistevoitolla ajalla 2:25 oli toisella kierroksella vapaana, ja nyt sitten Unkarin Simita hänen vastustajanaan, ja siitä käsivarren kautta unkarilainen alle mattoon, ja näin pistetili jälleen tarttuu yhdelle. Rajusti siinä unkarilainen panee vastaan, taitavasti Keijo pudotti miehen alleen, siitä 2 pistettä lisää ja näin 6-0. Lenkkiin ei Simita kuitenkaan lähde, pääsee tuossa tilanteessa päälle, ei saa kuitenkaan pistettä, viimeinen puoliminuuttinen alkaa. 20-vuotias nuorten EM3 viime vuodelta, nuorten M4, 2 vuoden takaa on tämä unkarilainen, joka siinä rajusti pyrkii vyörytykseen, mutta Pehkonen kestää. 6-0 johto ja vain 11 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Kohtossa on mukana vielä tällä hetkellä kaikkiaan 5 ottelijaa. Simitalla tilillään vapaavuoro ja 1 voitto, joten hänkään tappiosta huolimatta ei putoa vielä pois. Mutta Keijo Pehkosen osalta tilanne on hieno. 3 kierroksen jälkeen hän on mukana tappioista. Etenee vahvasti kohti mitaliotteluja. Sarja 52 kiloa, Ismo Tamesaki, Suomi, Tibor Jankovic, Tšekkoslovakia. Jankovic on EM4 kahdesti, 84-85, EM-kisojen 5, Tampereella 87, erittäin kokenut 28-vuotias painija. Maailmanmestaruuskilpailuissa parhaimmillaan 5. vuonna 86, ja viime syksynä Soulissa hän oli 6. Ismo Tamesaki on nuoria tulevaisuuden nimiämme, 19-vuotias opiskelija, edustaa voittaa viestiä tämän vuoden Suomen mestari, 18-vuotisten EM-bronssipoika 2 vuoden takaa, ja aika ennakkoluunnottomasti Tamesaki käy ottelun alkuun. Matkatuomarina Länsi-Saksan Hein Adam, 50 sekuntia oteltu, eikä suorituksia vielä ole nähty, ei myöskään varoituksia kummallekaan ottelijalle ole esitetty. Ja siinä sitten tšekkoslovakialainen saa Tamesakin alleen ja menee näin 1-0 johtoon. Ja mattotuomari huomauttaa vielä Tamesakille, että eipä paita matolta. Ja pisteitä ei tuosta tule lisää, ja arvostelutuomari ja ylituomari ovat samaa mieltä. 1-0 tšekkoslovakian Jankovicin johto. Tamesakihan ensimmäisellä kierroksella jatkaisi varresta. Hyvin passaa siinä Tamesaki. Jankovicin käsivartiyrityksen pääsee päälle. Ei saa tuosta pistettä, koska päälle meno tapahtui vastustajan yrityksessä, mutta se antaa mahdollisuuden matossa yrittää nostoja tai vyörytystä. Ei nouse Jankovic, näin ottelijat mennyt pysy. Niin, Rosario Smith Länsi-Saksasta oli ensimmäisellä kierroksella vastassa ja tappio tuli 4-2. Sarjan 48 kiloa kaksinkertainen kultapoika Vincenzo Maenza Italiasta oli sitten toisella kierroksella eilen illalla Ismon vastustajana.
ja tiukan rutistuksen jälkeen Kamesaki otti voiton 3-2 pistein ja se oli varmasti isolle riemukas hetki tuo voitto italialaisesta ja se antoi taatusti lisää itseluottamusta tähänkin otteluun. Janko sai siinä ensimmäisen varoisensa, 2-10 joulua käyty ja Tsekkoslovakian miehellä edellä tuo Nika 1-0 johto. Mutta Ismohan on erittäin kestävä, mutta menee siinä sitten Tsekkiin ansaan ja näin 0-4 tappioasema. Ismo yritti ehkä aavistuksen liian innokkaasti ja niin Jankovic pääsi siinä vippaamaan. Vyöryttää heti perään pisteen lisää 5-0. 3 minuuttia täyttyy juuri nyt ottelun ajasta, eli 2 minuuttia tehokasta otteluaikaa jäljellä ja taululla 0-5 numerot Ismon kannalta. Jankovicillä 1 varoitus tilillään. Minuutti 40 sekuntia vielä otteluaikaa jäljellä, kun Ismo sitten saa vastustajansa pään kainaloon, mutta ei pysty siitä viemään. Rajusti Ismo nyt käy päälle, mutta pistesuorituksiin pitäisi nyt pystyä. Ja sitten vastustaja saadaan alle, mutta lähteekö tämä siitä vientiin mukaan. Jankovic on erittäin hyvä puolustaja matossa. Ja kravatti siinä on, mutta ei taida Ismo jaksaa viedä kravatista yli. Pieni vippaus ja yli ja meneehän se Jankovic siitä ja 3-5. 3-5 ja otteluaikaa melkein 5 minuuttia jäljellä. Ja kerta kaikkiaan mahtavasti toinen kravatti ja kolmas on menossa, mutta sitten mattotuomari puuttuu tilanteeseen. Länsi-Saksan hädän Heinz katsoo, että ote on väärä ja näin Jankovic jää maton pintaan. Otteluaikaa jäljellä 47 sekuntia ja taululla Kamesaki johto numero 6-5. Kravatsi puri siinä 8 peräkkäin. Ja luulen pahetta tällä hetkellä Jankovic enemmänkin taktisesti huilaa ja hakee voimia viimeiseen rutistukseen kuin että hän olisi kovin pahasti loukkaantunut tuossa tilanteessa. Ja tässä näette kuinka kravatsi lähtee 3-5. Ja heti perään siinä pyöräsi sitten samasta kravatista Jankovic uudelleen. Kyllä Ismo todellakin nämä viimeisen minuutin rutistukset hallitsee mainiosti. Hänellä on kestävyyttä, kuten Niilo Lehto eilen sanoi. Ismolla on äärettömän hyvä hapenottokyky. Hänen tahtinsa vain paranee ottelun loppua kohti. Jankovic käytti koko huoltoajan mahdollisimman tehokkaasti hyväkseen. Näin on ottelu sitten valmis jatkumaan. Viimeinen 45 sekuntia alkaa juuri nyt ja Kamesaki johtaa noiden upeiden kravattiensa ansiosta pistein 6-5 ja Jankovicilla on lisäksi 1 varoitus tilillään. Hyvin Ismo jälleen aloitti kirin, kun viimeinen 1,5 minuuttia käynnistyi ja lähes toivottomasta 0-5 tilanteesta käänsi tilanteen edukseen. Johtaa nyt pisteellä 21 sekuntia, 20 otteluaikaa jäljellä. Ja tämä pistevoitto antaisi Ismolle vielä kaikki mahdollisuudet mitalikamppailuja ajatellen. Ja siinä esitetään Ismolle ensimmäistä varoitusta, se menee läpi, mutta 4 sekuntia otteluaikaa jäljellä, 2-1 ja näin Kamesaki voittaa Jankovicin pistein 6-5. Summeri soi ja Ismo riemuitsee, kuten Ouluhallin yleisö. Kerta kaikkiaan hieno esitys Ismo Kamesakilta, joka näin varmistelee hyviä jatkomahdollisuuksiaan. Lohkossa on mukana edelleen Jankovic. Vaikkakin hävisi, Kamesaki on mukana myös 1 tappiolla. Ja sitten Rosario Smith on edelleen mukana.
sarja, 74 kiloa, ja siinä Suomen Jouko Salomäki saa vastaansa neljännellä kierroksella Ruotsin Torbjörn Fornbackin. Joukohan on voittanut kaksi ensimmäistä otteluaan, ensin Soulin nelonen janos takaisin, Unkarista kaatui 2.27 ajassa ylivoimaisella pistevoitolla. Ja siinä ruotsalainen pyrkii, mutta hyvin, hyvin Salomäki pitää. Ja saako siinä vastustajan alleen? Vippausta yrittää ruotsalainen, mutta Jokke on kerta kaikkiaan voimakkaampi. Pisteitä tuosta ei vielä kummallekaan anneta. Tosin arvostelutuomari pitää kakkosta kädessään. Mutta... Ja sitten ottelu poikki siinä tuomaristolla. Bulgarian Enioi Valtsen mattotuomarina ja sitten arvostelutuomari ei oikein pystytty pääsemään yksimielisyyteen. Kahta pistettä Salomäelle ilmeisesti esitetään. Ja pisteen siinä saa myöskin sitten Ruotsin Kunpas. Näin kumpikin. Ja kaksi pistettä saa kumpikin ja näin taululla tasa numero 2-2. Vahvasti Jouko käy kiinni. Kolmannella kierroksellahan Salomäki oli täällä vapaana. Toisella hän voitti Armin Rahorin Länsi-Saksasta selätyksellä ajassa 2.22. Ja Kuntak on erittäin vaarallinen. Tökkää siinä Joken pahasti selälleen ja siitä siltaan ja ottaa näin 3 pistettä. Siinä oli Salomäki hieman huolimaton ja on näin 2-5 pisteen tappiolla, mutta tulee sieltä alta väkisin pois ja saa kolmannen pisteensä päälle noususta. Näin vastustaja on saatu alle ja nyt tarvittaisiin sitten joko juntta tai vyörytys. Vyörytys 2 pistettä tasoittaisi tilanteen, mutta nostoon Jokke siinä pyrkii. Viime vuoden EM-vitonen Ruotsin kunta puolustaa kuitenkin äärettömän hyvin, eikä lähde mukaan. Ja näin ottelijat komennetaan pystyyn. 3-5 tappioasema Salomäellä ja siinä Ruotsin Torbjörn Fornback osoitti vaarallisuutensa. Pieni taktinen tauko, kengännauhat kiinni. Tässä sarjassa on vielä mukana myös Jaroslav Zeman Salomäen lohkossa. Ja Jokkehan ei ole Zemania vastaankaan otellut, joten helppo ei taivalle mitaliotteluihin ole. Ravattiin, lähteekö siinä sitten ruotsalainen mukaan, alle Jouko. Ruotsin kuntakin saa ja nyt sitten kravatista viedään, mutta jälleen ruotsalainen taksaa mainiosti ja tulee päälle. Voi voi sentään. Kaksi ja puoli minuuttia nyt käyty ottelua ja Salomäki edelleen 3-5 tappiolla. Tuossa ruotsalainen ei tietenkään saanut pisteitä päästyään kravatista irti ja siitä päälle, eli Joken yrityksestä päälle pisteitä ei tule, mutta mahdollisuus oli yrittää lisäpisteitä. Niitä ei syntynyt. Näin jatketaan pystyssä. Ja Salomäki on 2 pistettä tappiolla. 2 minuuttia, 10 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Siinä oli hyvä kravatti Jokella, mutta taidokkaasti ruotsalainen tuon tilanteen teemu passasi ja välttyi. Sitten ruotsalaiselle esitetään ensimmäistä varoitusta, mutta se ei vielä mene läpi. Minuuttiin 45 sekuntia aikaa jäljellä nyt. Ja Salomäki selvästi etsii siinä vaan niin nyt mahdollisuutta pistettäminsä kartoittamiseen. 2 pisteen tappioasema, 1,5 minuuttia aikaa. Ja nyt sitten ruotsalaiselle esitetään varoitusta. Se menee läpi ja saman tien tämä pyrkii käsivarresta viemään. Jokke saa jälleen mahdollisuuden tuossa kravattiin. Ja nyt sitten, mutta kerrassaan hyvin ruotsalainen siinä passaa jälleen ja taittaa Joken alle siltaa ja siinä oli kyllä selätys jo äärettömän lähellä. Siitä ruotsalaisille 3 pistettä, näin hän johtaa 8-3, kun minuutti 6 sekuntia otteluaikaa on jäljellä. Joukolla oli siinä
mainio mahdollisuus vientiin, mutta ruotsalainen käytti tuon tilanteen äärettömän taidokkaasti hyväkseen ja näin nappasi 3 pistettä lisää. Jokki oli todella kastumisen partaalla. Minuutti otteluaikaa jäljellä ja 3-8 tappionumerot taululla. Ja se ruotsalainen oli siis viime vuonna 5. Euroopan mestaruuskilpailuissa. Salomäki on maailmanmestari Budapestissa, on ja saa siinä sitten ensimmäisen varoituksensa, kun viimeinen puoli minuuttinen alkaa. Niin, Jokkehan on myös olympiavoittaja Losista. Euroopan mestaruus häneltä puuttuu täyskättä. Jokke tuli tänne hakemaan, mutta nyt näyttää kyllä siltä, että mahdollisuuksia tuon vielä puuttuman Euroopan mestaruuden saamiseen ei ole. Viimeinen 10 sekuntia alkaa nyt ja Ruotsin Torbjörn Kunback osoittautuu tässä ottelussa selvästi Jouko Salomäkeä paremmaksi. Hän käytti Joken luomat tilanteet taidokkaasti edukseen ja voittaa pistein 8-3 meitä suomalaisia harmittavalla tavalla. Sarjan 68 kiloa ottelussa Martin Kunback, Ruotsi, Jukka Loikas, Suomi. 4. kierrosta käydään ja viimeinen minuutti on menossa, kun Jukka johtaa ottelua pisteen 3-2. Kummallakin on tilillään 1 tappio 3. kierrokselta ja siinä ruotsalainen pyrkii viemään käsivarresta ja tasoittamaan tilanteen, mutta Jukka juoksee karkuun, ei kanna sillä vastustajalle pistettä. Viimeinen puoli minuutti alkaa ja Loikas johtaa 1 pisteellä 3-2 ja voitto veisi hänet tässä sarjassa 6 parhaan joukkoon. Tappio pudottaa 6 joukosta. Ja mahdollisuudet sitten jatkossa Jukalla vielä aina bronssimitalikamppailuun, mikäli tämän voittaa. Viimeinen 5 sekuntia. Yleisö kannustaa rytmikkäästi Jukkaa, kestää ja Jukka voittaa 3-2. Ja on näin varmistanut asemansa pistekamppailussa 6 parhaan joukossa. Sarja 90 kiloa, Unkarin Peter Farkas kohtaa 4. kierroksen ottelussa Suomen Harri Koskelan. Harri oli tänään jo kerran matolla, oli yllättävä vaisu DDR Mike Bullmania vastaan ja kärsi pistetappion 0-5. Ja nyt tässä ottelussa on kysymys sitten siitä, pääseekö Harri Koskela bronssimitaliotteluun. Voitto veisi siihen, mutta häviö tietää jäämistä ottelemaan sijoista 5 ja 6. Peter Farkas on nuorten Euroopan mestari viime vuodelta. Harri Koskelan ansiot painimolskilla ovat huomattavasti merkittävät, mutta hieman saamaton Harri on näissä kotikisoissa ollut. Michael Bullman DDR:stä oli selvästi parempi miesten keskinäisessä ottelussa, mutta toivotaan nyt, että Harri tauon aikana on saanut lisäpuhtia ja pystyisi Unkarin Farkasin pudottamaan ja näin raivaisi tiensä bronssimitalikamppailuun. Unkarilainen pois tuosta Harrin kravattirutistuksesta. 23-vuotias apua laitosmies on siinä todella pahassa tilanteessa. Sylistä nappaa kylmän rauhallisesti Farkas Koskelan alleen ja ottaa 1-0 johdon. Ja Harrin
nenä on kokenut kovia jo Kulmania vastaan ottelussa. Siitä valui ja vuoti verta ja niin siitä tulee nytkin. Harjan on Lapuan Virkiää edustava painija, kolminkertainen Suomen mestari, Pohjoismaiden mestari, Soulin hopeapoika, EM Bronssia. Hän otti Tampereella, eipä nyt ihan vielä Tampereella, vaan 72. Näin joutuu Koskela sitten alle mattoon. Minuutti 40 sekuntia ottelua käyty ja hän 1-0 tappiolla. Unkarin Farkas pyrkii viemään, mutta hyvin passaa siinä. Ja sitten heti perästä käsivarresta, mutta siinä Koskela oli tarkkana ja passasi hienosti tuon tilanteen ja ottaa näin 2-1 johdon. Kaksi minuuttia ottelua käyty ja nyt Harri johtaa 2-1 pistein. Ja voitto siis tässä kamppailussa veisi hänet pronssimitaliotteluun. Koskelalle esitetään siinä varoitusta ja se tulee, kun puolet ottelusta on käyty, näin kummallakin yksi varoitus tilillään, mutta Koskelalla 2-1 johto. Ja syliksi käy siinä Farkas ja kylmän rauhallisesti taittaa sylistä Harrin erittäin pahaan silpaan. 3 pistettä lisää ja näin Farkas siirtyy 4-2 johtoon. Rajusti käy Peter Farkas päälle ja hyvällä sylitempaisullaan otti 3 pistettä näin selvään johtoon ja Harri joutuu tietenkin lisäksi alle, koska tuo suoritus päättyi tuonne maton ulkopuolelle ja Harri oli siellä alla. Jattaka lyö, mutta ei nouse. Ja siinä matkatuomari katsoo, että Koskela estää jalalla noston ja näin siitä tulee Harrille toinen varoitus ja 2 pistettä unkarilaiselle ja nyt tappionumerot jo 2-6. Ja nyt ei ole sitten varaa nostoa estää enää jalalla. Siitä tulisi välittömästi 3. varoitus. Farkas ottaa siinä vyörytyksen lisää johtonsa 8-2. 1,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä, pyrkii nostoon, mutta nyt Koskela puolustaa oikeaoppisesti. Länsi-Saksan Heinz Adam seuraa silmät tarkkana, mutta matossa ei yritetäkään pisteitä enää ja näin ottelija pystyy. 2-8 Koskela tappiolla. Ja nyt siinä sitten jo lapualaista sisua hieman kuohahtaa. Harri ei varmastikaan ole tyytyväinen esitykseensä. Hän ei kuitenkaan lähde mukaan. Tasan minuutti otteluaikaa jäljellä. Ja 6 pisteen takaa jo asema. Siinä tarvittaisiin nyt 3 pisteen suoritusta tilanteen tasoittamiseksi, mutta Farkas repii taktisesti auki, eikä anna Harrille mahdollisuutta. Viimeinen 1,5 minuuttia käynnistyy näin ja siinä Farkasille esitetään toista varoitusta. Se menee merkinnistä kyllä. Koskelalle tuli tuo varoitustaulu, vaikka sitä punaiselle näytettiin. No, nyt se on sitten oikealla miehellä ja näin varoitukset ovat 2-2. Viimeinen 10 sekuntia käynnistyy näin ja Koskela joutuu näin jäämään mitalikamppailujen ulkopuolelle hävittyään näissä aamupäiväpaineissa jo toisen ottelun. Ensin
Mike Bullman. DDR otti pistevoiton 5-0 ja nyt Peter Farkas Unkari voittaa sitten Spain 8-2 ja näin Harri joutuu tyytymään otteluun sijoista 5-6. Rajusti sylille ja Farkas siinä ja taittaa sitten Harrin lähelle selätystä. Ja päiväpainien viimeisenä otteluna käydään sitten kamppailu sarjan 57 kiloa neljännellä kierroksella, jossa Suomen Keijo Pehkonen kohtaa Jugoslavian Zoran Galovicin. Keijohan on puhtaalla pelillä, hänen kannaltaan tilanne on todella hyvä. Unkarin Imre Simita kaatui kolmannella kierroksella 6-0 pisteen. Ensimmäisellä hän putosi Portugalin Kaspar ja toisella kierroksella Kete oli vapaana. Ja nyt neljännen kierroksen kamppailu jugoslavialaista vastaan. Robert Radu Romaniasta on tässä Keken lohkossa edelleen puhtaalla pelillä, joten loppuottelu ajatellen mahdollisuudet ovat siinä, että Galovic tässä ottelussa pitää voittaa ja sitten vielä pitää kaataa Romanian Radu, joten kivinen tuskainen tie on Kekellä sunnuntaiseen finaaliin, mutta uskoisin, että sinne Pehkonen kyllä mieli. Käsivarresta pientä horjottelua ja saman tien mattotuomari ja sitten haetaan vähän rupistusta niskasta ja tuo aktiivisuus merkitsee sitä, että siinä Galovicille Jugoslavian pojalle tulee ensimmäinen varoitus, kun minuutti on täyttynyt ja yleisö innostuu kannustamaan ja näin ensimmäinen piste alle panosta Pehkoselle. Hyvältä vaikuttaa tämä alku. Ja siitä lähtee vyörytys mainiosti, on käsivarsi siinä mukana. Hyvä Pehkonen. 3-0. Ja sitten haetaanko junttaa. Ja siinä Jugoslavi käyttää jo hieman vääriä otteen estoaikeita. Ja ovella vippaus 2 pistettä. Ja arvostelutuomari ja ylituomari näyttävät nollaa. Ei tullut pisteen pistettä. Merkillinen juttu. 3-0 numerot taululla edelleen. Ja siinä joutuu sitten Jugoslavian Galovic todella pahaan tukalaan siltatilanteeseen. 2 pistettä tuli nyt numerot 5-0. Ja selätystä Pehkonen hakee ja se tulee. Selätys tulee yhdysvaltalaistuomarin Tony Malotin tämmönen lyönnillä ajassa 2-16 ja näin Pehkonen on 4 kierroksen jälkeen edelleen puhtaalla pelillä ja varmistanut pääsynsä mitalikamppailuun. Otteleeko hän mestaruudesta vai pronssimitalista? Se ratkeaa kamppailussa Romanian Strubert Radua vastaan. Näihin suomalaisittain miellyttäviin koviin tunnelmiin me päätämme täältä Oulusta päiväpainien osalta. Palaamme täällä TV2 iltaottelujen merkeissä kello 21.15. Kiitoksia seurasta, kuulemiin.